ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Koko syksyn tontut ikkunoista kurkkii, tiensä he löytää vaikka mihin nurkkiin. Kaikki tiedot pukille valmiiksi urkkii, kun ne saatto aamu viimein sarastaa. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Eihän siinä aikaa laiskotella jää, vaikka olis sitten minkälainen sää. Ettei kukaan vain ilman lahjoja jää, kunnes jouluaamu viimein sarastaa. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Ilon hetki koittaa, kun perheeseen hän saapuu. Moni suu myös silloin itkuun taipuu, mutta myös päälle kiitoksia kaikuu, kunnes lähdön hetki viimein koittaa. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Perheestä toiseen ja talosta taloon, se on sellainen joulupukin perjantai. Hyvää joulua kaikille Sävelradion kuuntelijoille, toivoo Irvin.